Jopas tästä tuli mielenkiintoinen projekti. Staattori on paikallaan. Tällä kiinnikkeellä, noilla ruueilla. Tässä on nyt tämä vauhtipyörä normaali. Se on kiilassaan, mutta se ei mene tarpeeksi syvään. Eli toi staattori on liian korkealla nähden tähän magneeton kartioon. Sitten tämä pikuppi. Tämä on pikkusen tässä moottorissa liian lähellä tätä pientä vauhtipyörää, mikä sekään ei mene, että sitä ei vielä tiedä ennen kuin pääsee sorvaamaan ton pois. Ja tämä on vähän paksumpi toi ulkokuori kuin tässä, että miten se sitten asettuu. Ja tällaisen möykylän. Tän mä siitä erotin pois, koska mä en muuta järkevää keksinyt tälle kuin, että tää on muuttaa vaihtovirran tasavirraksi. Ja mun kaikki vehkeet toimii vaihtovirralla. Tän mä erotin pois. Saatiin kyllä sopivat värit kohalleen, eli latausvirrat ja noin pikapin ja sytytysjutut CD:ille menevät. Mutta tämä tähän, tuostahan voi tietysti tuosta nastasta vähän hioa, että näitähän voi viilata näitä. Se ottaa tuonne mutteriin kiinni toi pikuppi. Vai miksi kävituksi te sanotte tätä? Sytytyksen tunnistajaa. Mut sen jälkeenhän tää olisi kyllä kiva, kun saa sitten kohdalleen, niin voi säätää ihan sytytysennakon laskea tosta silleen sopivasti, että laittaa vähän enemmän, kun näissä on aika miato. Mutta en tiedä onnistuuko. Mutta mukavahan näitä on tässä väsänsä, samalla kun ottaa kaljaa. Mutta katsotaan tuleeko tästä mitään, jos ei, niin ei enää mitään maksanutkaan. Pistetään pois sivuun, normaalit magneetot kiinni, ajellaan sellaisilla. Kevennetään ehkä vähän tai jotain muuta. Katellaan. Nyt se on moi.